Tämä Ben Gunn-näyttö on ollut mulla jostain 2013 vuodesta asti, mutta mä ostin sen käytettynä, niin se on vielä vanhempi. Siitä on iloisesti pelattu tuhansia tunteja, jonka jälkeen se pääsi eläkkeelle Discord-näytöksi. Mutta nyt tämän näytön päivät on tullut täyteen ja on aika päästä Ben Gunn tuskistaan. Jotain rauhassa näyttää. No mitä näistä sä haluisit lyödä nyt eniten? Jos pomottaa tuota sen lähtee. Minä krafta Iron Pika. Pitää ottaa klippejä kans mistä pakkaat sitä. Ja sit sun pitää ottaa tää päälle. Niin. Pitää niinku miettiä, kuin moneen palaseen sen haluu pistää, kun se pitää kantaa tuosta. Taas mulle uusi peli. Hyvä tullo. Meikä vittu joka kerta, kun p***ävin CSS. Mitä näitä on ollut? Lyö tota muovipaskaa, se menee varmaan ihan paskaa. Laita ilmaa jotain. Se meni just ohi. Hyvää päivää rakkaat lapsukaiset. Tänään olisi taas jälleen kerran pitkästä aikaa BMW-projektia. Veitsi on vieläkin vähän kipeä, mutta ei se haittaa. Tänään tosiaan me mennään selvittämään, että mitä Bemarille pitää tehdä seuraavaksi. Oli liukasta. Ne tietää, mut ne on ottanut väärän miehen kiinni. Jos mä avasin tämän auton perän pihan. Juu, siksi mä avasin tän. Ei saatana. Tosiaan tänään meillä olisi tässä tämmönen kaksi-blokki Mersu Vitos-diisseli, sit siinä on HX40. Kehanointi 6. Muuta sellaista pientä. Siinä se vittu on. Mitä vittu tässä on virtaa? No niin ihan varma, että... Vai onko? Onko sittenkään? Siellä palaa valo. Täällä palaa valot. Katsotaan olisko virtaa. Ei. Hei vittussa. Oho! Joo. Pistä keikkaa, tää ei oo yhdellä kädellä helppoa. Nyt me tarvittais virtaa tänne näin. Tietää, että rasisti on saapunut, kun ilmestyy Mersu pihalle. Mercedes pelastaa Bemarin tällä kertaa. Noni, näin se tapahtuu. Se täällä... Pitää mennä herättää, mä voin ottaa tänne. Eli siellä on nyt se vitun OBD-paska. Sitten... mikähän tää oli? 1, 2, 3, 4. No niin, se oli haastavampaa kuin mitä mä luulin. Nyt mun pitää kans ostaa tää. Jep. Mut mä katon eka toimiiks se. Kato, näyttäis toimiva. Jumalauta. Okei, okay, no mä ostan sen. Driving stability.
Tiesitkö sen luottokortin numero oikeesti tunnenumero? Jos sä sanot sen ensin, niin sit sä saat ties paljon katsojia videolle, tiedätkö? Mä pitäisikö pistää kaikki vaan? Joo, kaikki vaan. Löys aika vitusti erroreita. Wheel speed from the DSG is missing. Se voi kyllä heittää settiä vaan nyt, kun tässä on akku ihan tyhjä. Kokeillaan sit tyhjentää nää kaikki. Jaha, jaha. Ne on ainakin vittu paskana. Tässä Mersussa nää vitun pyyhkiät jää tämmöseen ihmeen natsiasentoon aina. Et nää korjattiin kerran. Ja nyt ne jää uudestaan natsiasentoon. Aikamoinen väli jää. Tänään otetaan kansi pois. Onko Nissani hyvä auto? Joo, mä rakastan näitä Nissaneita kyllä. Mitä joku veeti kysyis? Niinku tiiäks... Mikä täs on riikki? Paljon, kuinka kovaa tää menee? Jep, paljon huiput. Paljon huiput on aina se on klassi. Se varmaan kysyis, että onks siinä turbo. Tää menee 220, koska se on isoin numero mittarissa. Hello and welcome to the hydraulic press channel. Se on tämmönen pirkki. Fuck Megis. All my homies hate Megaforce. This Megis is very bad and we must deal with it. No niin, kyllä se kohta. Eli täällä tähän sinne äänet sinne jäppää päälle. Siihen saisi ehkä enemmän voimaa, jos siinä olisi välissä vaan joku objekti, niin jos siihen vaan ottaisi jonkun. Kanaan hetki ottaa kaikki tavarit, jos jotain menee väärin. Jep, se hikki kuolee. En, kyllä mä otan siihen vielä toisen palikan väliin lisää, ei siinä tarpeeksi tota miettiä. Tällään se on jo. Ei, mut kyllä mä otan sen. Kyllä mä vielä yhden laitan näitä siihen, se ei siinä ole vielä tarpeeksi tota nyt. Sori ei jatku kestää, mutta on olisiko jossain siinä? Nyt sä oot laittanut siihen liikaa. Tätä se jää oikeesti kunnon keskellä tohon. Wow. Wow. So cool. Tää on kyllä ihan vitun pirkka versio. Tää hinnat on kai hydraulic press tänne. Tää on mitä tapahtuu Hydraulic Press Channelin OnlyFansissa. Se oli puolet tästä 400 stölkestä on vielä ehkä. Ja mut siihen on tullut tämmöset muodot. Heat Hickball. Joo, Hydraulic Press Channel. Niin se viivakolle. Mennään puoliksi. Okei, nyt se on niinku päädys. Nyt siihen pitää näköjään oikeesti ottaa sitä lisää. Noi. Jaksaako painaa sitä enempää? Tää on mennyt tosi kauan jo.